Autismisäätiö podcast. No niin, tervetuloa tähän Autismisäätiön lokakuiseen podcastiin. Ja lokakuun teemanahan meillä on näissä podcasteissa autismikirjo elämän eri vaiheissa. Ja tänään keskustellaan autismista opiskelussa ja koulussa, koulunkäynnissä. Ja vieraana mulla on täällä Saara Reiman. Tervetuloa. Kiitos. Aloitettaisiko Saara ihan sillä, että jos sä lyhyesti kertoisit itsestäsi ja siitä, että mikä on sun yhteys autismiin? Joo. No, mä olen lohjalainen yrittäjä. Mun yritys on aika uusi ja se on lähtenyt tuottamaan koulutus- ja konsulttitukipalveluita autismi-ymmärryksestä ja aistiystävällisyydestä. Ihan koulutustaustalta mä olen VTM, sitten mä oon myöhemmin kouluttautunut kokoan kokemusasiantuntijaksi. Ja autismikirjoon liityn sillä tavalla, että tuossa muutama vuosi takaperin mä sain itse Asperger-diagnoosin. Okei. Kerroks sä vielä tarkemmin, että milloin sä sait tämän Asperger-diagnoosin? No siitä noin 4 vuotta. Et siinä oli taustalla tämmöinen autistinen burnoutti, jossa sitten tuli ajankohtaiseksi tämä diagnoosin hankkiminen. Osasin kyllä epäillä, että saattaisin olla autistia tuolta ihan parikymppisestä asti, silloin kun ekaa kerran tutustuin autismipiirteisyyteen. Valitettavasti siihen aikaan meni siihen lankaan, että uskoin, kun ohjeistettiin, että niin kauan kuin piirteiden kanssa pärjäämiseen ei välttämättä tarvitse tukea, niin diagnoosia ei kannata hakea. Mutta nyt tässä vaiheessa tietysti tuntuu siltä, että olisi sitä aika monessa asiassa varmaan helpommalla päässyt, jos olisi jo aikaisemmin paremmin ymmärtänyt ja sitten osannut huomioida autismia. Aivan, aivan. Sä oot kuitenkin autismista huolimatta, niin sä oot kouluttautunut ja paljon käynyt erilaisia opintoja, niin kerrotko vähän sun opintopolusta, että mitä kaikkia kouluja oot käynyt? No, autismista huolimatta, tai oikeastaan ehkä autismin ansiosta, sanoisin näin, hyvä tarkennus. Että ensimmäinen vähän erityisempi koulu mulla oli kuvataidelukio, ja sinne tietysti menin, koska mulla on autismiin liittyen sitten on taiteellistakin lahjakkuutta. Ja siellä ollessa mä sitten innostuin filosofiasta ja mulla oli sitten lukion loppuessa ihan selvää, että jatkan yliopistoon lukemaan käytännöllistä filosofiaa valtiotieteellisessä. Ja sieltä sitten valmistuin maisteriksi ja aloitin kyllä jatko-opinnot, mutta tohtoriopinnot jäi sitten kyllä kesken. Ja sitten sen jälkeen, kun autismidiagnoosin sain, niin tosiaan päätin kouluttautua sitten vielä kokoan kokemusasiantuntijaksi. Aivan. No, jos lähdetään käymään läpi sitä sun opintopolkua ja sitä kouluhistoriaa, niin kerroks sä, jos hypätään tuonne peruskouluun ensin, niin miten autismi, vaikka sulla ei diagnoosia silloin vielä ollut, niin olihan se olemassa kuitenkin silloin jo, niin miten sä koet, että se vaikutti sun peruskouluopintoihin? No, mähän menin ala-asteelle tuossa vuonna 1984, jolloin ei kehitysvammaisten autismista ei ollut vielä kuultukaan. Et ensimmäinen autismi tai Asperger-diagnoosi Suomessahan annettiin vasta vuonna 1989. Ja siinä, että mun autismia ei sitten tunnistettu, vaikka näin sitten taas, kun asiasta tiedetään, niin totta kai on ihan selvää, että ne piirteet oli mulla kyllä hyvin näkyvissä jo silloinkin, niin siinä oli sekä hyvät että huonot puolensa. No, hyvä puoli oli tietysti se, että kun autismiin liittyy näitä erilaisia stigmoja ja ennakkoluuloja, niin niiltähän mä tietenkin vältyin. Mutta sitten toisaalta mä jouduin kokemaan kiusaamista sekä oppilaiden että sitten yläasteella myös opettajien taholta, mikä on hyvin tietysti varmasti tänäkin päivänä aika yleinen kokemus valitettavasti. Ja no, myönteisiin autismipiirteisiin, niin niistä näkyi tietysti
hyperleksia, että mä oon oppinut lukemaan 2-vuotiaana, niin tietysti tämä ala-aste oli mulle ehkä vähän turhankin helppoa. Et pari ensimmäistä vuotta mulla meni aika paljon piirtelyyn ja itsekseen lueskelun merkeissä, kun ei ollut oikein mitään sopivia tehtäviä sitten koululla antaa. Ja oikeastaan se, mikä sitten ehkä vähän pidempiaikainen, ei pelkästään myönteinen vaikutus, oli se, että mä oikeastaan opin kunnolla tekemään töitä oppimisen eteen vasta yliopistossa. Et ehkä haastavinta oli se erilaisuus yleisesti, että kyllä mä niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa huomasin, että on jollain tavalla erilainen kuin muut, mutta kun se autistinen erilaisuus on semmoista aika epämääräistä välillä, että siitä on aika vaikea itsekin saada kiinni, jos ei silleen mitään ennakkotietoja ole. Ja sitten tietysti se, että kun sitä tietoa ei ollut kenelläkään, niin totta kai mua sitten koitettiin paimentaa neurotyypilliseen lapsuuteen, mutta se oli sitä aikaa. Aivan. Hyperleksia. Kerrotko Saara tarkemmin, mistä on kyse? No, hyperleksia on siis tämän dysleksian vastakohta. Eli just se, että oppii lukemaan sujuvasti erittäin aikaisin ja nyt tällä iällä siitä on se jäljellä, että mulla on aika kova tuo lukunopeus, että pystyy lukemaan ja omaksumaan kirjoitettua tietoa aikamoista vauhtia. Että ihan positiivinen piirre sinänsä kyllä. Vau, hieno vahvuus kyllä varmasti. Mennään sinne peruskouluun vielä tarkemmin, niin kerrotko, että mikä sulle oli helppoa siellä peruskoulussa? No toki tämä niin kun varmasti lukeminen ja sitä kautta ehkä oppiminen, mutta oliko sulla jotain tiettyjä lempiaineita? No, mähän olen tiedon suhteen aika kaikkiruokainen. Totta kai mua kiinnosti eniten ehkä kaikki just lukuaineet. Mutta sitten tietysti epätasainen lahjakkuusprofiili näkyi sitten esimerkiksi tuossa just liikunnassa, että nykyään tietysti tiedän, että myös kömpelyys on autismin liitännäinen piirre monilla ja, tai huono karkea motoriikka ja sehän mulla selvästi oli, eli liikuntatunnit oli aika tuskaa ja erilaiset vammat tuli kyllä käytyä aika huolella läpi. Ja niin, no matematiikka mulla vielä ala-asteella sujui hyvin, mutta yläasteella sitten alkoi tämä dyskalkulia nostaa päätään, että mä aloin siinä sitten vähän hiljalleen tipahtaa, että se epätasainen lahjakkuusprofiili tuli sitten siinä vaiheessa, alkoi ehkä enemmän tulla esiin. Dyskalkulia, tartun taas siihen, kerrotko tarkemmin mistä on kyse? No siis dyskalkulia on taas tämän lukihäiriön matemaattinen vastine, eli mä en niin kuin hahmota numeroita kauhean hyvin, vaan mun niin kuin päässä mä yritän lukea niitä niin kuin mä lukisin tekstiä, eli ne näyttää vähän samalta kuin yrittäisi lukea arabiaa. Että tavallaan okay. Vaikka järjellä tietää, että ne on niin kuin matemaattisia funktioita ja niissä tapahtuu kaikenlaista, niin ei vaan hahmota. Mutta sitten myöhemmin selvisi, että logiikka sitten taas on ihan eri juttu, koska logiikan lausekkeet pystyy kääntämään kielellisiksi. Niin sehän multa sitten alkoi sujua, mutta se oli sitten vasta yliopistossa se. Okei, palataan niihin yliopisto-opintoihin kohta. Sä kerroit niistä ikävistä kiusaamiskokemuksista, mainitsit tuossa äsken. Kertoisitko vähän lisää, mitä se käytännössä oli? No, ei siis ihan mitään todella kauhujuttuja, mutta kyllähän siihen sisältyy niin kuin kaikenlaista ulos sulkemisesta haukkumiseen ja ihan väkivaltaakin kyllä pääsin kokemaan, että oli varsinkin ala-asteella. Ja yläasteella sitten tuli se, että kun autistina mulle on noi hierarkiat sillä tavalla vähän vaikea ymmärtää, että mä en edelleenkään ole kauhean hyvä kunnioittamaan pelkkiä titteleitä, niin sitten jos opettajat sanoo jotakin päätöntä,
niin totta kai mä sitten puutuin siihen ja siitä näin sitten oikein tykännyt ja siitä sitten tuli mulle tietysti ikävyyksiä. Että se meni sitten pikkuisen kiusaamiseksi, vaikka sekin on semmoinen asia, minkä vasta jälkikäteen on tajunnut, että silloin just ysärillä sitten, niin siitäkään ei vielä oikeastaan puhuttu kyllä, että opettajatkin voi sellaista tehdä ylipäätään. Todella ikävä kuulla ja valitettavan yleistä kyllä nämä kiusaamiskokemukset autismikirjohenkilöillä. Mutta toivottavasti suunta on oikea ja tietämys lisääntyy ja sitä kautta ehkä suvaitsevaisuus myös sitten kasvaa. Eli hypätään sinne lukiomaailmaan sitten seuraavaksi. Kerrotko Saara, mikä sulle siellä lukio-opinnoissa ja opiskelussa oli helppoa? No, helppoa oli edelleen se, että hyperleksia voi oikein hyvin ja usein mulla ei ollut kauheasti läksyjä, kun mä tein ne välitunnilla. Et se opiskelu sinänsä ei ollut kauhean rasittavaa. Sitten paitsi matematiikkaa, mutta siihen varmaan mennään kohta. No mikäs siellä oli vaikeinta sitten lukio-opinnoissa? No ihan yleisesti ottaen mun mielestä lukio-opinnot oli kyllä opiskeluajasta vaikeinta. Et mun iski ihan täydellinen motivaatiopula ja se iski aika alkajaisiksi siinä vaiheessa, kun mä sain selville, että lukiosta puuttu sellainen oppimisen ilo ja se oppiminen ei oikeastaan ollut millään tavalla itseisarvollinen asia, vaan koko ajan nähtiin se niiden kirjoitusten kautta. Ja mulle se oli jotenkin niin kuin todella ahdistavaa ja stressaavaa, että siitä oppimisesta tosissaan katosi se ilo ja motivaatio aika täysin. Ja mä sen kanssa sitten kamppailin ja varmasti kyllä alisuoriuduinkin ihan reippaasti. Ja toinen oli sitten se, että dyskalkulia alkoi aiheuttaa sitten isompia vaikeuksia. Ja niihin ei ollut saatavilla mitään apua. Et onnekseni olin tosiaan sinne kuvataidelukioon mennyt, koska siellä oli lyhyestäkin matematiikasta. Se oli vielä yhden kurssin lyhyempi kuin tavallisissa lukioissa. Niin mä sitten siitä keplottelin silleen, että mä jouduin viimeisen kurssin suorittamaan 2 kertaa, että mä pääsin siitä 5:llä läpi, että se ei ollut ihan hienoin hetki kyllä. Ja no, tietysti diagnoosihakuvaiheessa oli tietysti ehkä se etu, että se epätasainen lahjakkuusprofiili kyllä näkyi sitten siinä hyvin selvästi. Ja sitten myöhemmin piti niitä traumeja yliopistossa vähän parannella ylisuorittamalla sitten logiikan kursseja. Okay. Sitten tuli vähän semmoinen takaraivoin, että onko mä nyt vähän tyhmä, kun ei vaan hahmotu noin. Ja totta kai sittemminkin dyskalkuliasta on huomannut, että joskus uudet ihmiset on vähän ennakkoluuloisia, jos se tulee ilmi varhaisessa vaiheessa. Mutta se on nykyään onneksi helppo korjata. Mutta lukio oli mulle kyllä tosi vaikeaa aikaa, että sieltä ehkä paras, mitä jäi käteen, on se, että mä sitten sieltä sen filosofian äkkäsin. Ja siitä sitten se ura tavallaan löytyi ja joo, suunta. Joo, okei. Kerroit Saara, että silloin kun sä oot peruskoulua ja lukioa käynyt, niin silloin ei sen tyyppisestä autismista juuri tiedetty, mikä sinullakin on, eli tämä Asperger-tyyppinen autismi, niin tällä tietämyksellä, mikä sulla nyt on aiheesta ja asiasta, niin mikä olisi helpottanut sun peruskoulu- ja lukio-opintoja? No, yksi semmoinen ihan selkeä asia tietysti olisi nollatoleranssi kiusaamiseen. Et mä ymmärrän, että se on osoittautunut vaikeaksi saavuttaa ja semmoista uhrin syyllistämismentaliteettia on vieläkin kyllä havaittavissa ja autistin kannalta on kurjaa siinä, että meitä on tosi helppo alkaa laittamaan sitten siihen muottiin, koska tosiasia on, että kyllähän me vaikutetaan vähän oudoilta ja siihen on helppo tarttua. Mutta
ei se tietenkään ole mikään oikeutus. Ja tähän, tämä ehkä pitäisi saada kaikille hyvin, hyvin, hyvin selväksi. Ja no ala-asteella mä olisin ehkä toivonut sitä, että olisi ollut niitä vaativampia ja haastavia tehtäviä, että olisi tullut sitten tavallaan se työntekoon oppiminen jo siitä, siinä vaiheessa sitten. Ja tietysti sitten, jos lukio taas miettii, niin olisihan se ollut tosi kiva, jos dyskalkuliaan olisi saanut tukea. Et kyllähän se on sellainen ihan niin kuin lukihäiriökin, että kyllä siihen tukea tarvii. Mutta se on tietysti edelleenkin lukihäiriötäkin huonommin tunnettu, että en tiedä mikä tilanne se tällä hetkellä on, että miten siihen sit saa tukea. Aivan, eli selkeitä pointteja. Nollatoleranssi kiusaamiseen, haastavampia ja sitä kautta motivoivampia tehtäviä ja sitten ehkä siihen dyskalkuliaan jotain konkreettista apua ja tukea. Kyllä. Yes. Ja tietysti jos nyt vielä äkkiseltä saa lisätä, niin se, että just kun lukiossa varsinkin se motivaatio oli niin valtava ongelma, niin just se, että tavallaan pitäisi olla mahdollisuus oppia ilon kautta ja ihan se oppimisen ilo tuoda esiin, eikä tehdä siitä oppimisesta niin semmoista välineellistä. Että on vaan ne kirjoitukset ja niistä selviäminen on se, mihin pyritään, eikä se, että oikeasti opitaan ehkä ymmärtämään maailmasta jotakin uutta. Aivan. Mutta filosofia löytyi siellä lukiossa ja sitä kautta sitten pääsit yliopistoon filosofiaa opiskelemaan. Kerrotko niistä sun yliopisto-opinnoista sitten, miten ne sujuu? No siis nehän oli ihan parasta aikaa, että 2000-luvun vaihteessa, kun mä aloitin yliopisto-opinnot, niin se oli mukavampi paikka kuin nykyään. Et musta tuntuu, että jos tänä päivänä olisin perustutkinto-opiskelija, niin tämä vähän putkitutkintosysteemi, mihin sielläkin on menty, niin voisi kyllä johtaa vähän samantapaisiin motivaatio-ongelmiin kuin mistä mä lukiossa kärsin. Mutta onneksi kävin perusopinnot silloin, kun ne kävin. Mulla oli kaikki hyvin. Kukaan ei rajoittanut tiedonhalua. Päinvastoin, jos pyysi, niin aina sai tehdä ylimääräisiä esseitä ja lisää lukuvinkkejä. Ja sitten kun ei ollut niin, ihan niin tiukat nämä ylipäätään suorituspaineet ja määräajat kuin mitä nykyään on, niin niistäkään ei tullut sitten stressiä. Ja niinhän siinä sitten kävi, että suoriuduin perusopinnoista kiitettävästi ja ihan tavoiteajassa kyllä sitten. Ja varmasti täytyy sanoa, että esimerkiksi autismiin suhtautuminen korkeakoulutuksessa niin on aika paljon riippuu alasta ja ihan siitä, että miten se ala nyt ylipäätään sopii ihmisen autismipiirteisiin. Et filosofiassahan siitä oikeastaan oli pelkkää iloa ja hyötyä ja pääaineen kulttuuri ylipäätään oli luonnostaan tosi autismiystävällinen. Okei, mahtavaa. Joo, mä uskon kyllä edelleenkin, että filosofian keskuudessa autismi on itse asiassa kohtuullisen tavallista, vaikka en tiedä kuinka paljon ihmisten on tarvinnut diagnoosia hakea. Mutta monet autismipiirteet on kuitenkin siellä ihan selkeitä vahvuuksia. Et esimerkiksi sellaiset kliseiset autismityypilliset ominaisuudet kuin totuuden rakkaus ja taipumus suorapuheisuuteen, niin niistä kyllä filosofi saa jalostettua aika hyvin osan ihan ammattitaitoaan sitten. Ja sivuaineessakin filosofian opiskelijoilla oli hyvä maine just tämän korkean motivaation ja ahkeruuden ansiosta, ja niissäkin otettiin tosi hyvin vastaan. Mainiota, eli koet, että autismista oli ehdottomasti hyötyä siellä yliopisto-opinnoissa. Kyllä. Joo. Millä tavalla se haastoi sitten sitä yliopisto-opiskelua tai niin kuin opiskelijaelämää vaikka yleisemmällä tasolla?
En mä kyllä koe, että se olisi haastanut, että kyllä ne mun ongelmat alkoi vasta jatko-opintovaiheessa. Et siinä vaiheessa, kun oli maisterin paperit taskusta ja mullahan oli alkuperäinen idea, että olisin suuntautunut tutkijauralle, mutta sehän ei sitten ihan niin hyvä idea ollutkaan. Haluatko sä kertoa tarkemmin, miksi ei ollut hyvä idea? No, siinä vaiheessa, kun mä sitä väikkäriä aloittelin, niin nämä yliopiston uudistukseen johtaneet muutosprosessit oli jo käynnissä ja tavallaan se oikeastaan koko yliopistomaailma alkoi mullistua aika tavalla. Et nykyäänhän yliopistouralla pärjäämiseen edes filosofian tapaisessa tämmöisessä hyvin teoreettisessa aineessa ei riitä paraskaan substanssiosaaminen, vaan tärkeää on myös kestää esimerkiksi sitä, että rahoitus on pätkittäistä, sitä joutuu hakemaan jatkuvasti, se on tosi stressaavaa ja epävarmaa. Sitten toisaalta vähän tähänkin liittyen pitää kyetä sujuvasti verkostoitumaan, markkinoimaan tutkimustaan ahkerasti ja sitten myös on sitä, että julkaisutoiminnassa ei voi pyrkiä vaan tekemään mahdollisimman korkeatasosta työtä, vaan pitää myös joskus jopa priorisoida se, että saa korkean julkaisumäärän. Aivan. Ja näiden kanssahan mulla sitten tuli elämään suurempia ongelmia. Et myönnän kyllä, että en osannut hakea tukea ongelmiin, mutta sitten taas toisaalta mielestäni nämä liitännäisvaatimukset on kyllä käytännössä vaatimuksia olla neurotyypillinen. Että en usko, että oikeasti olisin pidemmän päälle voinut siinä ympäristössä pärjätä, vaikka olisi ollut minkälainen tuki. Että sitten vasta myöhemmin, kun on sitten saanut tukea ja tullut autismiymmärrystä, niin on sitten alkanut ymmärtämään, että nykymuotoinen yliopisto ei kyllä olisi mulle ollenkaan sopiva paikka huolimatta siitä, että se filosofia kyllä todellakin on mun juttu edelleen. Mutta onneksi nyt on sitten käynyt ilmi, että pohjakoulutus on huomattavasti käytännöllisempi kuin olisi osannut vielä kuvitellakaan. Et siitä on kyllä ollut tosi paljon hyötyä myöhemminkin. Mahtavaa. Minkälaista tukea sun näkemyksen mukaan siellä yliopistolla pitäisi sitten olla? Että esimerkiksi, no jos mennään vaikka niihin jatko-opintoihin, niin sanoit tuossa äsken, että minkäänlaisesta tuesta huolimatta, niin se ei ehkä olisi ollut sulle mahdollista, mutta mitkä tekijät sitä olisi voinut mahdollistaa tai parantaa niitä mahdollisuuksia? No ehkä se, että niin kuin itsellä ei olisi ollut esimerkiksi sitä rahoituksen hakustressia, vaan olisi ollut semmoinen jonkunlainen jatkuvuus turvattu siinä vaiheessa, kun on hyväksytty sitä jatko-opintoja tekemään. Ja sitten ehkä se, että tosiaan olisi voinut enemmän keskittyä siihen ihan tutkimukseen ja se sosiaalisuus ja verkostoituminen ja tämän tyyppiset asiat ei olisi siinä ihan pärjäämisen kannalta keskeisiä. Ja tietysti sekin, että oikeasti voisi keskittyä tekemään laatua, että ei tarvitsisi miettiä, että onko nytten mulla tässä, jos mulla on 3 hyvää ajatusta, niin voinko mä laittaa ne yhteen artikkeliin, josta tulee ihan tosi hyvä, vai kannattaako mun julkaisuluettelon paremmalta näyttämisen takia koittaa väsätä niistä jokaisesta omansa. Että tämmöisestä optimoinnista, niin mä en kyllä yhtään innostu. Aivan. Mä kysyisin Saara sulta sellaisen kysymyksen, että miten sä näet autismin? Onko kyseessä sinun mielestä vamma vai erityispiirre? No, se nyt on vähän siltä kannalta, että vähän riippuu mistä roikkuu kysymys, että pohjimmiltaan mun mielestä on kyse perustavanlaatuisesta, ihan biologisesta erilaisuudesta. Musta toi vamma-ajattelu sopii vähän huonosti, koska autismiin kuitenkin liittyy tämmöisiä aika keskeisiä vahvuuksia,
niin kuin nyt tässä näistä munkin opinnoista puhuttaessa on käynyt ilmi. Ja että tavallaan se on aika erikoinen vamma, johon liittyy ihan suorina ominaisuuksina sitten vahvuuksia. Mutta sitten taas meidän systeemihän on hirveän binaarisen ableistinen, eli ihmiset jaotellaan nimenomaan niin kuin tämän pärjäämisen ja ulkopuolelta määritellyn toimintakykyisyyden perusteella sitten, että joko vammainen tai ei-vammainen, ja tukea saadakseen käytännössä on pakko mennä siihen vammastatukseen. Aivan. Mutta ideaalitilanne musta ehkä olisi se, että tunnistettaisiin autismi ja ehkä muukin neurodivergenssi niin, että oltaisiin enemmänkin siinä tilanteessa, että olisi vammaisuus sitten ihan tämmöinen NS-normaalius ja sitten olisi tämmöinen neurotyyppinen erilaisuus, joka parhaimmillaankin totta kai siinä tarvii tukea ihan siitä syystä, että yhteiskunta kuitenkin on neurotyypillisten toimesta neurotyypillisille tehty. Ja se on se syy, minkä takia sitten tulee näitä erilaisia yhteentörmäyksiä, hankauksia ja sitten tulee sitä tukitarvetta. Et se ympäristö, missä on parhaimmillaan, on erilainen kuin se, mikä on yhteiskunnassa oletusarvoinen. Aivan. Ihan loppuun haluaisin kysyä vielä sellaisen kysymyksen, että miten sä koet, että maailma olisi erilainen paikka, jos autismia ei olisi? Ensinnäkin tietysti täytyy sanoa, että ihan jos ajatellaan evoluutiota, niin ihmislajin mahdollisuudet selviytyä lajina pitkällä aikavälillä putoaisi selkeästi, koska meidän lajista katoaisi osa sen diversiteettiä ja monimuotoisuutta ja samalla myös osa sen sopeutumiskykyä. Ja nyt kun meillä on tämä ympäristökatastrofi tässä aika-ajankohtainen ongelma, niin voisi ajatella, että tämäkin on aika tämmöinen ajankohtainen näkökulma. Että ihmislaji, jos ajatellaan, että pystyy pitkällä tähtäimellä selviämään kaikista näistä haasteista, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, niin olisi hyvä tietysti, jos meillä olisi mahdollisimman laaja ominaisuuksien puoli käytössä. Ja, no sitten tätä voi tietysti miettiä silleenkin, että tai aloin miettimään niin, että jos olisin maailman viimeinen autisti ja sitten olisin kuolinvuoteellani ja kattelisin, että minkälainen maailma tässä mun jälkeen on jäämässä, niin kyllä se maailma näyttäisi musta tosi pieneltä ja ankealta ja jotenkin jollain tavalla lohduttomalta. Et mä näen sen niin, että ihan tietoteoreettisesti ja ontologisesti ottaen autismi on ikkuna neurotyypilliseen nähden vaihtoehtoiseen tapaan kokea todellisuus tässä jaetussa maailmankokonaisuudessa. Ja jos autistit katoaa, niin se ikkuna menee kiinni. Et neurotyypilliset, kun tekee mielellään numeron näistä autistien sosiaalisen hahmottamisen haasteista, niin sen vastapainoksi kyllä tekee mieli sanoa, että kyllä neurotyypillisiltäkin näyttäisi jäävän vähän hahmottamatta yhtä ja toista siitä todellisuudesta, mikä on sit sosiaalisen maailman ulkopuolella. Et sitä mä en tiedä, kuinka hyvin tällaisen menetyksen suuruus tällä hetkellä tiedostetaan, kuinka paljon sitä on etenkään neurotyypillisissä piirissä mietitty, mutta koen kyllä, että tämänkin puolen selventäminen on ihan tärkeä osa mun työn kuvaa. Vau, olipa upea vastaus. Kiitos. Kyllä vain. Mä luulen, että meidän on hyvä lopetella näihin sanoihin. Kiitos Saara tosi paljon, kun pääsit mun vieraaksi. Kiitos, oli oikein kiva olla täällä. Kiitos.